Ja näin, tässä on lautanen, servetti ja rapuveitsi. Sitten lasketaan leipälautanen vasemmalle puolelle, leipäveitsi sekä servettiä, niitä kuluu jonkun verran tässä. Tästä lähtee viinilasi, valkoviinilasi ja oikealle puolelle vesilasi. Tässä on käsien huuhteluastia ja siihen kaadetaan vettä, jossa on myös sitruunalohko, joka puhdistaa käsiä näistä rapujen tuoksuista. Tästä löytyy voita, tillimajoneesia ja hienonnettua tilliä. Valkoviiniä ja kivennäisvettä. Ja täällä illan tähdet, eli keitetyt täpläravut. Ja täällä tulee paahdettua leipää. Tässä tapauksessa ranskan leipää, mutta kaikki muukin paahdettu leipä käy.